Tässä vaan taas mennään. Pyörä ei liiku mihinkään. 38 tuntia on takana juttua ja 1350 kilometriä tulee ihan hetken päästä mittaria. Aika hyvä meininki on ollut koko ajan päällä. Semmoinen pieni taantuma oli tuossa jokunen tunti sitten, mutta pidin pikku breikin, niin se oikeasti se homma sitten taas menee kohtuullisen kivasti. Katsotaan mitä tapahtuu aamulla sitten. 4 ja 6 välillä on ehkä se kaikkein tiukin paikka.